että me voitaisiin ymmärtää siinä ajassa toimineiden ihmisten tekoja, niin mun mielestä meidän täytyy saada jollain tavalla kiinni siitä ajasta itsestään. Millaista silloin oli ja millainen maailmankuva olisi sitä maisemaa lähinnä? Sisällissota rakentuu vähitellen. Se ei tietenkään syty missään yhdessä yössä. Mutta miten tavalliset ihmiset päätyy tappamaan toisiaan ja miten kumpikin puoli voi olla täysin vakuuttunut siitä, että toimii oikein? Sodan jälkeen heidän tekojaan voidaan jälkikäteen joutua selittämään sanoilla, jotka muuttaa kauheudet sankaruudeksi, koska rehellistä tarkastelua teot eivät kestä. Sota ei myöskään pääty siihen, että aseellinen yhteenotto päättyy ja voittaja julistetaan, etenkään sisällissota, johon liittyy aseellisen konfliktin ja taisteluiden lisäksi paljon toisenlaista surua ja katkeruutta, kun läheiset, jopa perheenjäsenet, saattaa ajautua eri puolille sotaa. Historiaa tarkastellessa saattaa huomata, että sama ihminen voi näyttäytyä eri suunnista täysin erilaisena. Hän voi olla ihailtu urheilumies, koko kansan urheilufilosofi, uuden kansallislajin luoja ja samalla hän voi olla mies, joka pakottaa nälkäkuoleman partaalla olevat vangit sadistisiin rangaistuksiin. Usein historia myös kerrotaan vain voittajien näkökulmasta. Sisällissotaan johtaneet syyt saattavat siksikin näyttää jälkeenpäin paljon yksinkertaisemmilta kuin mitä ne olivatkaan. Taustalla kuitenkin vaikuttivat vuosia kestänyt epätasa-arvo, äärimmäinen köyhyys, epätoivo, propaganda, sattuma ja myös ulkopuoliset voimat. Yksi vaarallisimmista aseista maailmassa on pelko. Suomen sisällissotaan johti monen asian summa ja sen traumaattiset seuraukset vaikuttivat vuosikymmeniä sodan päättymisen jälkeen niin ihmisten väleihin kuin jopa urheiluun. Sisällissota muokkasi niin Suomea kuin suomalaisiakin. Se oli tragedia, josta vaiettiin sukupolvien ajan, mutta jonka jäljet näkyvät luodinreikinä rakennuksissa vielä tänäkin päivänä. Voidaan sanoa, että vuonna 1917 kaikki halusivat itsenäisen Suomen puoluekannasta riippumatta, mutta siitä, millainen tämän suomalaisen yhteiskunnan sitten tulisi olla, niin oltiin eri mieltä. Porvarit halusivat eroon vallankumouksellisesta Venäjästä ja työläiset taas halusivat toteuttaa omat sosiaaliset uudistuksensa ilman Venäjän puuttumista. Itsenäisyyden uskottiin olevan vastaus moneen asiaan, mutta ehkä vähän eri tavoin. Mutta kun Lenin sitten tunnusti Suomen itsenäisyyden vuoden 17 viimeisenä päivänä, niin vain kuukausi sen jälkeen 1918 tammikuussa Suomen yhteiskuntarauha romahti ja Suomi ajautui sisällissotaan. Sodassa olivat vastakkain punaiset ja valkoiset, eli työläiset ja porvarit, eli poliittinen vasemmisto ja poliittinen oikeisto, mutta mitä tämä tarkoittaa ja miksi? Sodan syyt ulottuvat 1800-luvulle asti. Suomen talous alkoi kasvaa 1800-luvun puolivälin jälkeen. Nälkävuodet 1860-luvun lopulla olivat katastrofi. Suomessa ollut todellinen nälänhätä tappoi lähes 10% väestöstä ja se toi samalla esiin vanhan yhteiskunnan heikkouksia. Nämä vuodet korosti tarvetta uudistaa maataloutta, parantaa omavaraisuutta, parantaa infrastruktuuria, kulkuyhteyksiä, kuten rautatiet ja jäänmurtajat.
Suomi alkoi teollistua. Vanha sääty-yhteiskunta murtui ja säätyjen tilalle tuli luokkayhteiskunta, jossa sitten omaisuus ja raha määrittivät jopa ihmisarvon. Ylimmällä tasolla oli omistava luokka, mutta koko järjestelmä lepäsi työläisten varassa. Mutta sitten nämä alimmalla tasolla olevat työläiset elivät kuitenkin ilman omaisuutta, turvaa tai mahdollisuutta juurikaan vaikuttaa elämäänsä. Vielä 1900-luvun alussakaan köyhillä ei ollut edes äänioikeutta ja siis köyhimmät tässä vaiheessa Suomessa asuivat maakuopissa. Teollistumisen alkuaikoihin kaupunkien työläiset elivät todella heikoissa olosuhteissa. Kaupungistuminen oli nopeaa ja tehtaiden ympärille syntyneet asuinalueet saattoivat olla ihan äärimmäisen alkeellisia. Osaa on kuvailtu jopa slummeiksi. Jotkut asuivat enemmänkin asunnon nurkassa kuin missään asunnossa. Työpäivät oli pitkiä, 12, 14, jopa 16 tuntisia ja palkat surkeita. Palkka ei riittänyt välttämättä edes kunnolla ruokaan perheelle. Työskentelyolosuhteet olivat huonot ja usein vaaralliset. Työturvallisuudesta tai työterveyshuollosta ei ollut mitään tietoa tuolloin. Sairaslomaa, tapaturmavakuutusta, eläkettä ei tunnettu. Moni loukkaantui ja pahimmillaan vammautui pysyvästi, mikä sitten tarkoitti välitöntä köyhyyttä, koska turvaverkkoja ei ollut. Työkyvyn menetys saattoi tarkoittaa usein kerjuulle joutumista, vaivaistaloa, huutolaisuutta, siis käytännössä hyvin julmaa kohtaloa, ellei sitten perheen lapset saaneet töissä hankittua perheen elantoa. Joo, siis jopa eliniän odote oli lyhyt, mutta tämä johtui myös myrkyistä, saasteista, hygienian sekä puhtaan veden puutteesta. No, torpparien eli maaseudun työläisten asema oli käytännössä tällainen riistojärjestelmä, missä työläiset vuokrasivat maata suurtilallisilta suullisilla, epäselvillä ja epävarmoilla sopimuksilla. Vuokra sitten maksettiin päivätöinä, eli käytännössä näennäisestä vapaudesta huolimatta töistä ja ajankohdasta päätti sitten tilallinen. Ja vaikka torpparit eivät olleet tilallisen omaisuutta, niin he olivat täysin epäitsenäisessä asemassa vailla omaisuutta ja oikeuksia. Tilallinen saattoi myös päättää tämän sopimuksen mielivaltaisesti, eli häätö saattoi tulla milloin tahansa ja torppari menetti paitsi elantonsa, niin myös sen itse rakentamansa torpan ja parantamansa maan ilman korvausta. Vielä tätäkin huonommassa asemassa olivat loiset, ja siis tämä on todellakin ollut näiden ihmisten nimitys.
Loiset olivat kaikkein köyhimpiä, usein kodittomia, joista monet asuivat vakituisesti jonkun nurkissa, esim. Saunan eteisessä tai pirtin penkillä, ja he sitten tekivät työtä pelkällä ruokapalkalla. Tämä minussa herätti sitten vähän myöskin kysymyksiä, että luodaan systeemi, missä rahalla saa ihmisoikeudet, mutta sitten palkkaahan ei makseta, eikä sitä ainakaan makseta kunnolla, joten osa ihmisistä ei niin kuin käytännössä voi koskaan noustakaan siitä asemastaan niin kuin mihinkään. Ja silti katsotaan, että raha tai materia on niin kuin joku ihmisarvo, eikä rakenteiden aiheuttamaa. No, työläiset eivät myöskään voineet osallistua säätyvaltiopäiville, eivät saaneet ääntään kuulumaan poliittisesti vielä 1800-luvun lopussakaan. Tuloerot kasvoivat ja teollistuminen toi totta kai rikkauksia tällä tavalla omistavalle luokalle, mutta köyhät eivät voineet juurikaan asemansa parantaa. Torpparien asema parani vasta huomattavasti myöhemmin, erityisesti 1918 torpparilain myötä, joka sitten antoi heille oikeuden lunastaa tilansa omaksi. Mä mietin, että olisiko tätä tapahtunut ilman sotaa ja tarvetta vakauttaa näitä oloja nopeasti. Palataan 1900-luvun alkupuolelle, nimittäin silloin näytti lupaavalta, Suomi oli edistyksellinen. Suurlakon 1905 avulla työväenliike vaati yleistä ja yhtäläistä äänioikeutta kaikille, kun taas perustuslailliset puolestaan vastustivat venäläistämistoimia ja puolustivat Suomen laillista autonomiaa. Suurlakko pakotti tsaarin allekirjoittamaan niin sanotun marraskuun manifestin, joka keskeytti venäläistämistoimet ja palautti Suomen autonomian aiempaan laajuuteen. No, seuraavana vuonna 1906 Suomessa toteutettiin suuri eduskuntauudistus, jossa säätyvaltiopäivät korvattiin yksikammarisella eduskunnalla. Suomi oli tuolloin maailmanlaajuisestikin ajateltuna hyvin edistyksellinen. Näiden uudistusten myötä Suomesta tuli ensimmäinen maa maailmassa, jossa naiset saivat täydet poliittiset oikeudet. Eli siis oikeuden äänestää ja asettua ehdolle. Vuonna 1907 vaaleissa Suomi sai eduskunnan, joka valittiin pääosin siis työväenliikkeen vaatimuksesta yleisellä ja yhtäläisellä äänioikeudella, ja nyt myös työläiset ja maaseudun köyhät ihmiset saivat oikeuden äänestää ja vaikuttaa yhteiskuntaan. Ensimmäisissä eduskuntavaaleissa Suomen sosiaalidemokraattinen puolue äänestettiin suurimmaksi puolueeksi. Ja ihmisethän oli toiveikkaita. Vihdoinkin työläisten ja torpparien asemaa voidaan parantaa politiikan avulla. Lakko oli monelle vallanpitäjälle ja omistavalle luokalle kuitenkin vähän tämmöinen ensimmäinen todella konkreettinen näyttö siitä, että työväestö ei ollut vain hajanaista tyytymätöntä massaa, vaan kykenevä pitämään yhtä, organisoitumaan laajasti, nopeasti ja tehokkaasti. Ja samalla tämä lisäsi pelkoa, että jos työväki pystyy tähän kerran, niin mihin se pystyy seuraavaksi? No, tämä ei myöskään ratkaissut yhteiskunnan ristiriitoja, nimittäin täytyy muistaa, että Suomihan ei ollut itsenäinen. Suomen suurruhtinaana toiminut Venäjän keisari Nikolai II ja venäläiset virkamiehet kokivat edistyksellisen Suomen ja eduskunnan uhkana, joten ne hajotti eduskunnan useaan kertaan. Iha! Vaalikaudet jäivät lyhyiksi, uudistukset tyssäsivät heti alkuunsa ja ilo tämän eduskunnan saamisesta ja yhtäläisestä äänioikeudesta vaihtui toistuviin pettymyksiin. Ja näitä pettymyksiä ei siis siivittänyt pelkkä harmistuminen, vaan todellinen pelko omasta ja perheen elämästä. Vuosi 1917 olikin sitten se vuosi, kun asiat rupesi kääntyä lopullisesti. Ensin Venäjällä puhkesi maaliskuussa 17 vallankumous ja satoja vuosia hallinnut Romanovien keisarisuku syöstiin vallasta.
johti Suomessa miliisin ja kansalaisjoukkojen syntyyn. Venäjän maaliskuun vallankumouksen myötä vanha poliisilaitos lakkautettiin, koska sitä pidettiin tällaisena tsaarin sortovallan jatkeena. No nyt kun tsaari oli syrjäytetty, niin myös poliisi piti korvata kansaa edustavalla virkamiehistöllä. Ja niin työläiset kuin porvaritkin alkoivat perustaa tällaisia omia aseellisia joukkojaan. Mutta tässäkin asiassa aluksi kaikki näytti olevan paremmin. Miliisiin tuli miehiä niin työväenliikkeestä kuin ylioppilaista ja partioissa oli yksi molempia, jos mahdollista. Mutta sitten vuoden 1917 aikana nähtiin kuitenkin useita miliisilakkoja myöskin ja varsinkin porvarien luottamus miliisiin heikkeni koko ajan. Valtalaki oli Suomen eduskunnan kesällä heinäkuussa 17 hyväksymä tällainen perustuslaillinen laki, jolla korkein valta siirrettiin Venäjän uudelta väliaikaiselta hallitukselta Suomen eduskunnalle. Se oli tai siis olisi ollut merkittävä askel kohti itsenäisyyttä, mutta Venäjä ei suostunutkaan luopumaan otteestaan. Tämä Venäjän väliaikainen hallitus ei vahvistanut lakia, mikä johti jälleen kerran eduskunnan hajottamiseen. Ja nyt se sitten kärjisti tätä Suomen sisäpoliittista tilannetta ihan tosissaan. Tämä oli tässä tilanteessa erittäin huono ja yksi ratkaiseva teko. Nimittäin hallitusvalta siirtyi pois sosiaalidemokraateilta, vaikka he olivat juuri voittaneet vaalit vuonna 1916. No nyt kun uudet vaalit lokakuussa 17 toivatkin porvarienemmistön, niin työläiset kokivat, että heiltä varastettiin tämä voitto laittomalla eduskunnan hajottamisella. Tämä taas johti tilanteeseen, jossa moni punainen uskoi porvarillisten voimien käyttävän valtiokoneistoa heitä vastaan. Ja nyt täytyy muistaa, että suurlakosta oli kulunut jo yli 10 vuotta ja työläiset olivat väsyneitä odottamaan. Monet alkoi uskoa, että asemaa ei voikaan parantaa puhumalla ja äänestämällä. Luottamus parlamentarismiin mureni, mikä lisäsi radikalisoitumista.